6 yli. Jatkuu oikee 4. Kirraa 2 pitkä. Ja kirraa 50. Tiukka vasen 1 älä. 10. Vasen 1 pitkä yli. Heti risteys 90. Vasen 1 ylös. Ja tosi tiukka oikee 1 kapea älä. Ja tosi tiukka vasen 1 älä. Ja oikee 3 ahdas älä. Jatkuu oikee 3. Ja vasen 2 pidä hiekkaa jarru. Heti tosi tiukka oikee 1 ahdas älä. Ja tosi tiukka vasen 1. 50. Oikee 1. Älä. Heti lyhyt vasen 1. Yli ahdas soralle. Ja nypyltä tosi tiukka vasen 1. Ja tosi tiukka oikee 1. 10. Tiukka oikee 1 aukee. 20. Vasen 2. Ja oikee 2 pitkä yli. Kirraa 1. 30. Pikkunyppy vasen 1 pitkä. Pikkunyppy vasen 1 pitkä. Kirraa vähän älä betoni. Heti oikee 1 yli. Kirraa vähän. Ja vasen 6. Jatkuu vasen 1 ahdas. 10. Nyppy tiukka oikee 1. 30. Tupla huomio nyppy oikee laita alas ja tosi tiukka vasen 1 älä. Keskeltä. Ja nyppy tiukka oikee 1. 50. Nyppy vasen 3. 40. Lyhyt oikee 4 yli. 30. Vasen 2 kirraa 1. 10 tosi tiukka oikee 1 älä. 20. Huomio. Oikee 1 älä. Aukee. 10 tosi tiukka oikee 1 älä kivi sisällä. 10 takavino serpo vasen 1. Tosi tiukka. Ja nyt oikee 2 älä. 70. Huomio jarru vasen 6. 20 pikku nyppy tosi tiukka vasen oikee 1 älä hämää. 50. Oikee 3. 20. Tupla huomiolla jarru nyppy keskeltä ja nyppy tosi tiukka oikee 1. Vasen 6 yli 80 varo oikee laita suoralla. Ja vasen laita 20 tiukka oikee 1 piitä. Ja tiukka vasen 1 ahdas älä kapea. 100 maali. Nyppy täys 50. Lopputunti.